Hei ja tervetuloa Espoon Tapiolaan. Metsäport julkisti tänään viime vuoden viimeisen neljänneksen tuloksensa ja luonnollisesti koko vuoden tuloksensa 2024. Meillä täällä on haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Mika Joukio. Tervehdys Mika. Kiitos. Lähdetään viimeisen neljänneksen kehityksestä liikkeelle. Liikevaihto kasvoi, mutta vertailukelpoinen liiketulos meni tappiolle. Mikä oikein ajurit tässä oli taustalla, että näin pääsi käymään? No meillähän viimeisellä neljänneksellä niin kuin myyntivolyymit ja kysyntä ei ollut ihan niin kova kuin, tai siis sillä tasolla, miten me alun perin ajateltiin. Toki se oli laskeva, mutta se oli vielä enemmän laskeva kuin mitä oli Q3. Tosi niin kuin toissa vuoden siihen vertailukauteen nähden volyymit oli korkeimmat, mutta sitten siellä oli tällaisia niin kuin vähän odottamattomia, eli meillä oli Metsä Fibren Kemin biotuotetehtaalla ongelmia, josta aiheutui meille noin 9 miljoonan euron negatiivinen erä ja myöskin sitten tämä niin kuin Metsä Fibren tulos kaiken kaikkiaan oli alempi, mitä me arvioitiin, että tässä ne oikeastaan ne tekijät. Tässähän nyt on päästy uuteen vuoteen kiinni ja osa jo ruotsalaisista kilpailijoista on ehtinyt julkistaa tuloksia. Siellä on jopa väläytelty, että metsäsektorin tuotteiden kysynnässä olisi varhaisia elpymisen merkkejä. Jatko saman näkemyksen? No tietysti aina ensimmäisellä neljänneksellä niin kuin kysyntä paranee verrattuna viimeiseen neljännekseen, että se on niin kuin jokavuotinen tapahtuma. Ja kyllä meilläkin on tilausvirrat tässä niin kuin tammikuun aikana olleet selvästi paremmat kuin mitä ne oli marras-joulukuussa. Onko se kuinka kestävää? Aika näyttää, että kyllä meillä kuitenkin tällä hetkellä niin kuin ensimmäinen vartti noin niin kuin volyymimielessä näyttää hyvältä siihen edelliseen varttiin verrattuna, mutta niin kuin totesin, niin onko se kestävällä pohjalla, niin saa nähdä. Jos muistellaan vielä viime vuotta, niin eikö silloinkin vuosi lähtenyt verrattain hyvin liikkeelle, mutta sitten kysyntä ei ollutkaan niin vahvaa läpi vuoden? Kyllä, ja nimenomaan kävi näin, ja silloin tietysti arvioitiin sitä, että se niin kuin varastotaso kaiken kaikkiaan läpi koko arvoketjun oli alhaalla, ja sen tähden tuli tämmöinen niin sanottu restocking-vaihe siinä ennen niitä poliittisia lakkoja, jotka sitten taas niin kuin keikautti tätä systeemiä, mutta totta, että viime vuoden alkukuukaudet oli hyviä. Tässä on nyt käyty käsittääkseni Taivekartongin suhteen vuosisopimusneuvotteluita. Haluatko kommentoida lopputulemaa? No joo, minusta ne meni niin kuin tähän tilanteeseen ja markkinatilanteeseen nähden verrattain hyvin, eli saatiin lisämääriä jonkun verran ja myöskin sitten hinnoissa ei jouduttu antamaan perää, että hinnat pysyivät joko niin kuin vakaina tai jopa sitten siellä täällä pientä, ei mitään merkittävää, mutta pientä korotustakin, että siinä mielessä kyllä annan niin kuin myyntiorganisaatiolle kyllä hyvät pisteet, että tässä tilanteessa tuommoinen tulos, niin se on hyvä. Niin voi todeta, että olosuhteisiin nähden hyvä lopputulos. Siitä just tarkoitin. Kyllä. Ohjeistukseen liittyen tähän ohjeistatte aina seuraavaa neljännestä. Kyllä. Nyt tietysti ohjeistetaan kasvavaa tulossa suhteessa edelliseen neljännekseen. Sinnehän suuntaan sen pitääkin mennä, mutta mitä ajureita tässä on alkaneen vuoden ensimmäisellä neljänneksellä? No ilman muuta niin kuin viime vuoden viimeinen neljännes oli niin kuin surkea, se täytyy tunnustaa ja siihen ei niin kuin sen kummempaa analyytikkoa tarvitse, kun sen ymmärtää, mutta se minkä tähden nyt sitten paranee, niin kuin tuossa totesin, volyymit kasvaa, sitten meidän hinnat pysyy niin kuin flätteinä tai pientä piristystä ehkä, mutta ei mitään niin kuin kovin merkittävää, ja sitten meillä ei ole niin paljon tämmöisiä isoja kunnossapitoseisokkeja, niin kuin yleensä aina ensimmäisellä kvartaalilla ei ole, että sieltä tulee plussaa, ja sitten ehkä merkittävin on se, että Metsä Fibren tulososuus arvioidaan, tulos arvioidaan paranevan siitä viimeisestä neljänneksestä, ja nämä kaikki yhdessä sitten niin johtaa siihen, että paranevaa. Ei nyt tehdään tulosta. No nyt tehdään jonkunlaista tulosta, kyllä. Kyllä. Viime kerralla haastattelussa sivuttiin myöskin osittain globaalia tarjontatilannetta, aasialaista kartonkia. Sitähän on tuotu joidenkin kommentaattoreiden mukaan jopa reuna-alueelta myös Manner-Euroopan puolelle, eli reuna-alueella tarkoitan latinalaista Amerikkaa, Lähi-Itää ja näin edespäin. Oletteko itse havainneet vientikilpailussa laajentunutta kilpailua itsessään teidän ydinsegmenteissä? No ei täällä Euroopassa mitään merkittävää, mutta pitää niin kuin muistaa, että niin kuin olen aikaisemminkin sanonut, että Euroopassa meillä on kun nyt puhutaan taivekartonkin tyyppistä tuotteista, niin meillä on taivekartongissa ylikapasiteetti. Ollut jo niin kuin rakenteellisesti pitkään. Ja sen tähden niin me kuin muut eurooppalaiset toimijat ovat sitten toimittaneet sen ylikapasiteetin justiin näille alueille, mitä mainitsit. Mutta nyt sitten kun nämä aasialaiset, etunenässä kiinalaiset ovat siellä
esimerkiksi niin kuin viimeisen 3 vuoden aikana ne volyymit just näille niin kuin Lähi-Itä, Turkki, Afrikka, Latinalainen Amerikka, niin on monta 100 000 tonnia kasvanut. Niin silloin se on tavallaan, ei mitään tavallaan, vaan se on tiukentanut sitä kilpailutilannetta siellä ja sitä kautta niin kuin eurooppalaiset ovat sitten tietyllä tavalla joutuneet ahtaammalle. Ja se on niin kuin vaikuttanut tähän niin kuin tilanteeseen ylipäänsä. No miten tässä kilpailussa pärjäätte? No tietenkin tuotteet pitää olla kunnossa ja se mikä on meidän vahvuus on palvelu. Meillä on erilaisia palveluita, meillä on saatavuuspalveluita, teknistä palvelua, meillä on niin kuin sustainability service, vastuullisuuspalveluita, meillä on suunnittelupalveluita, meillä on R&D-palveluita asiakkaille ja näitähän niin kuin eurooppalaiset brand ownerit, amerikkalaiset jalostajat ja näin niin arvostaa. Ja tätä ei välttämättä sitten ole näillä äsken mainituilla kilpailijoilla niin kuin samassa mittakaavassa. Kyllä. Eli meidän pitää, niin kuin, pitää tietysti katsoa omassa pallossa ja katsoa, että kaikki osa-alueet on niin kuin kunnossa. Tässä 2 viikkoa sitten Yhdysvalloissa vaihtui presidentti, eli puhutaan Donald Trumpista. Tulleista on jo puhuttu paljon menneen viikon aikana ja tälläkin viikolla. Euroopalle ei ole vielä ainakaan muuta kuin puheessa asetettu tulleille. Konkretia ei ole nähty. Mikäli nyt tässä tulisi, niin millainen heijastuma voisi aiheutua teidän liiketoimintaan? No tietysti mä niin kuin kautta linjan, kun on erilaisiin niin kuin spekulatiivisiin kysymyksiin vastannut, niin vastaus on ollut, että en halua spekuloida. En tälläkään, mutta se pitää toki muistaa, että meillä on vahva asema Pohjois-Amerikassa, USAssa niin kuin päällystetyissä laidereissa, Kemin tuotteilla ja sitten myöskin taivekartongissa. Me ollaan siellä ylivoimainen ykkönen. Me niin kuin jatkamme sen bisneksen kehittämistä, siitä ei ole kahta kysymystä. Ja jos niitä tariffeja sitten tulee, niin sitten meidän pitää tietysti miettiä, että mitä me tehdään, mutta kyllä meidän tarkoitus on jatkaa niin kuin kasvua myös sillä markkinalla. Millainen osuus teidän liikevaihdosta tulee Pohjois-Amerikasta? No se on pyöreästi 4/4. Kyllä, merkittävä osuus siis tässä tapauksessa. Kyllä. Teillähän on käyty tässä nyt muutosneuvotteluita, kannattavuus ei ole riittävällä tasolla, teidän sijoitetun pääoman tuottotavoite yliajan eli ylisuhdanteiden on se vähintään 12%, koko viime vuonna 3,2%. Henkilöstö on tehty sopeutustoimenpiteitä, kenties täytyy myös tehdä tehdasverkostoon, niistähän päätöksistä kuullaan mahdollisesti vielä lopputulokset myöhemmin, mutta kuitenkin henkilöstökulut vastaavat noin 10% ainoastaan teidän liikevaihdosta, niin miten ihmeestä saa päästä niin kuin vanhaan malliin takaisin, eli yli 12%? No, tietenkin joo, sä oot oikeassa siinä, että noin 10% liikevaihdosta, mutta se mitä me nyt tehdään tai suunnitellaan tekevämme Pirkanmaalla esimerkiksi, niin jos käy niin, että tako suljetaan ja näin, niin sehän tulee sitten parantamaan meidän käyntiasteita muilla tehtailla. Ja tämmöinen niin kuin prosessiteollisuus, niin sillähän on tyypillistä se, että käyntiasteet pitää olla korkeat. Onhan se nähty tässä nyt viime vuonna, toissa vuonna, että jos ne on siellä 7 alkavia, niin eihän se häviä ole, vaan ne pitää saada ylös. Ei tietenkään hinnalla millä tahansa, mutta ne pitää saada ylös. Ja sitä kautta se tavallaan se vipu siihen kannattavuuteen ja tuloksentekoon voi olla sitten aika vahvakin. Kyllä, viittasit tuohon Takon tehtaan tilanteeseen ja lopullistahan päätöstä ei ole vielä tehty. Osavuosikatsauksessa kommentissa totesit näin, että vaikutusta asiakastoimituksiin ei olisi, mikäli tehdas päätetään nyt siitä, eli teillä on sitä vapaata kapasiteettia tässä tapauksessa, mutta miten siis käytännössä asiakkuudet onnistutaan pitämään täysimittaisesti? No tietenkin tarkempi suunnittelu tehdään sitten, kun mahdolliset lopulliset päätökset on tehty, mutta jos lasketaan ihan näin niin kuin matemaattisesti, niin meillä on olisi sitä vapaata kapasiteettia muilla tehtailla niin, että me voitaisiin tämä Takon nykyinen volyymi siirtää sitten mahdollisesti näille muille tehtaille. Ja jos katsotaan sitten, niin kuin mitä me ollaan historiassa tehty, niin mehän ollaan tehty niin kuin samoja tuotteita eri tehtailla. Meillä on esimerkiksi, kun näitä Takon tuotteita, mitä he tekevät, niin me ollaan tehty niitä Kyröskoskella, me ollaan tehty niitä Äänekoskella. Ja taas niitä tuotteita, mitä on tehty vaikkapa Simpeleillä, niin niitä on tehty myöskin Kyröskoskella. Ja mitä on tehty Äänekoskella, niin tehdään Husumissa. Että meillä on niin kuin kaikille tuotteille on niin kuin enemmän kuin yksi tehdas. Ja sehän on tässä tietysti niin kuin erittäin tärkeää, kun lähdetään sitten miettimään
jos tähän päätöksen tullaan, että mikä tehdas mitäkin sitten tuottaa. Niin, eli asiakkaalle tuotteen osalta lopputulema ei tule muuttumaan. Se on tietenkin tavoite. Kyllä. Se Husumin tehtaaseen viittasit jo, niin siellähän ilmoititte tänään selvittävänne mahdollisuutta muuttaa päällystämätöntä valkoista laineria valmistava kartonkikone, ruokapakkauspaperi ja tiivispapereiden tuotantoon. Niin Kyllä. Suunnitelmat taustalla, mikä tällaiseen johtopäätöksiin on johtanut? No tässähän tietysti lähtökohta on se, että se meidän kakkoskartonkikone siellä, niin, joka tekee tätä täyssellusta niin kuin tätä laineria, niin mä oon sanonut sen monta kertaa, että se ei ole, niin kuin, se on meidän kannattamattomin niin kuin linja, jos katsotaan puhtaasti sen, niin kuin tuotteen kannattavuutta. Se on tärkeää sen sellutehtaan kannalta, koska se sellu pitää saada kuivaksi, mutta tämä on niin kuin siellä taustalla. Ja sitten on katsottu erilaisia vaihtoehtoja, niin kuin me vuosi sitten maaliskuussa muistaakseni sanottiin, että me tutkitaan erilaisia vaihtoehtoja, niin tähän on nyt sitten päädytty, että me aloitamme esisuunnittelun liittyen näihin niin kuin tarjoulupapereihin ja ruokapakkauspapereihin ja myöskin silikonoituihin tiivispapereihin. Ja siitähän meillä on sitten tässä Metsä Group -kokonaisuudessa niin Metsä Tissuella paljon kokemusta kahdella tehtaalla. Hän tekee niitä Dürenissä Saksassa ja Mäntässä Suomessa ja se on hyvä lähtökohta lähteä niin kuin miettimään ja kehittämään sitten tätä vaihtoehtoa sinne Husumiin. Kyllä. Mutta tässä menee se vuosi ennen kuin meillä on kaikki niin kuin suunnitteluelementit kohdillaan ja palataan siihen sitten. Vielä voisin jatkaa tuosta päällystämättömästä valkoista lainerista, niin teillä on markkinoista viimeiseltä 10 vuodelta vähintään syntynyt kokemuksia, niin millaiset kokemukset ovat olleet? Siis nimenomaan sen tuotteen markkinoista? Kyllä. Siis tuotehan on erinomainen, siitä ei ole kahta sanaa, se sopii niihin loppukäyttöihin, mihin sitä käytetään, mutta kun se raaka-ainepohja on puhtaasti valkaistu sellu, niin se on tietenkin kohtalaisen kallis tuote ja silloin hulluina vuosina 21-22 niin myös se linja pärjäsi ihan ok, mutta ennen sitä ja sen jälkeen niin tilanne on toinen. Mutta kun meillä ei ole siellä Husumissa oikein niin kuin toista vaihtoehtoa, koska niin kuin sellun tuotantokapasiteetti ja sellun kuivauskapasiteetti ei mätsää, jolloin meillä pitää sitä sellua käyttää niillä kartonkikoneilla. Muuten sellutehdasta pitää jarruttaa ja tämä on se, niin kuin se yhtälö siellä. Kyllä, ymmärrän. Viimeinen kysymys. Luken tutkimuksen mukaan metsät ovat muuttuneet päästölähteeksi Suomessa, sillä maaperän päästöt ylittävät puuston nielun. Niin mikä suuren teollisuusyhtiön toimitusjohtajan näkökulma ylipäätään on tähän nykyiseen keskusteluun? Aika erilaisia mielipiteitä tulee suuntaansa. No oikeastaan juuri totesit sen itsekin, että aika erilaisia mielipiteitä, että nyt on keskusteltu siitä, että ne mittausmenetelmät vaikkapa Ruotsissa ja Suomessa on erilaisia. Toinen perustuu tieteeseen, toinen perustuu ehkä mittaukseen ja näin päin pois. Mikä sitten on oikea? En ota siihen kantaa juuri siinä asiassa, en ole niin kuin ekspertti. Meille on tärkeää se, että me tiedetään, että meidän puuhankinta toimii vastuullisesti, toimii uudistavan metsätalouden periaatteiden mukaan ja se on kestävää se metsä tai se puiden niin kuin toimittaminen ja korjuu meidän tehtaille ja tietysti Groupin muille tehtaille. En ota kantaa siihen, että kuka on oikeassa näiden nielujen ja niin kuin päästöjen suhteen. Hyvä, päätetään siihen. Kiitos Mika tästä ja jatketaan seuraavalla 4. Näin tehdään. Kiitos sulle.